Kansatieteellinen harvinaisuus. Käsiteltävä erityisellä huolellisuudella. Pienoismalli Lammin kirkon asehuoneessa. Kivennavan kirkko. Kivennavan historiassaan kuudes kirkko valmistui 1808 ja vihittiin 29. kesäkuuta 1812 Pietarin päivänä tullen tämän pyhimyksen nimikoksi. Ajan myötä kirkkoa korjattiin kolmasti, alkuan keltavalkoisen ja paanukattoisen temppelin saadessa 1929 tämän ulkoasunsa. Kirkon rakentajasta ei ole täyttä varmuutta, mutta tyylinsä vuoksi sitä pidetään savitaipalelaisten Juhon tai Matti Salosen työnä. Kirkkosali oli tapulista nähden poikittain, minkä vuoksi kupolien ristit ovat eri suunnin, sakasti ja alttari vasemmassa sakarassa. Tämä tiettävästi maailman toiseksi suurin puukirkko poltettiin 1. joulukuuta 1939 vetäytyvien joukkojemme toimesta. Sakarassa. Rekonstruktio Martti Mikkolainen. Värit Tauno Hämäläinen. Tässä kivikirkkojulkaisussa käytetty teksti on uudelleenjulkaisu. Tämä pienoismallikirkko on ainutlaatuinen rekonstruktiotutkielma, johon liittyy kaksikin suurta kulttuurimme ja valtiohistoriamme murrosvaihetta. Alkuperäisin osa temppeliä valmistui sodan melskeisiin 1808 Suomen ollessa vielä Ruotsia, mutta vihittiin pyhäköksi vasta 29. kesäkuuta 1812 Suomen tultua Venäjän valtaan. KNS Vanha Suomi palautettiin perustettuun Suomen suuriruhtinaskuntaan 1812 alussa. Kirkosta tuli ensimmäinen omassa kansakunnassamme vihitty pyhäkkö. Toinen poikkeuksellisuus on, että talvisodan sytyttyä se tuhottiin omin toimin sodan toisena päivänä ainoana poltetun maan taktiikkaan liittyvänä kirkkona. Arvokohteen hävittämistä on sittemmin pidetty suorastaan rikoksena ja sodan kululle merkityksettömänä liioitteluna. Kivennapa on ehkä maamme historian sotaisinta seutua, missä vuosisatoja on jouduttu taistelemaan elämästä. Vuonna 1555 oli Joutselän harjanteilla Kivennavan linnasta tuettuna verinen yhteenotto, missä osittain talonpoikainen suksimiesjoukko löi suuren hyökkäävän kolonnan pilkkoen sen osiin. Samaa taktiikkaa käytettiin lähes 400 vuotta myöhemmin Raatteen tiellä. Historiamme lähes täysin unohtama hyvin arvoituksellinen taistelu käytiin 1703 Lipolan kylässä, missä puolustavat rykmentit kaatuivat väistymättä lähes viimeiseen mieheen. Urhea vastarinta on merkittävä myös siksi, että se saattoi vaikuttaa Venäjän tsaarin päätöksiin pääkaupungistaan. Pietarin kaupunki perustettiin 3 kuukautta tämän sankarillisen puolustuksen jälkeen. Nykyisessä sotahistoriassamme tunnetuin Kivennavan verikenttä on Siiranmäki kevään 1944 uhrivalmiine torjuntoineen tulevan jalkaväenkenraalin Adolf Ehrnroothin johdolla. Kivennavan kirkon pienoisjäljennös symboloi seutua, jolla on erityinen dimensio kulttuuriperinnässämme, ja ehkä vasta tuleva historia osaa hahmottaa sen arvon kansallisomaisuudeksemme. Kirkon erikoisuus omalla tavalla ainutkertaisena olisi pienoisjäljennöksenkin oikeana paikkana kansallismuseo, joten Lammin seurakunta saa nyt harvinaisen kunnian vaalia valtakunnallista kansatiedettä jälkipolvillemme säilytettäväksi. Pienoismallinnoksen syntyä lienee aiheellista kuvata Räin taustaniansseen. Teos käsittää kirkon ulkoasun, lähimiljön sekä polttopartion tuhoamispäivää ilmentäen. Autenttiset värit on ainutlaatuisesti voinut määrittää Helsingissä asuva nyt 94-vuotias musiikinopettaja ja kanttoriurkuri Tauno Hämäläinen, joka on myös viimeinen kirkon urkuja soittanut henkilö. Ulkovärien pelastus on harvinaislaatuinen. Kun kirkkoa modifioitiin viimeisen kerran 1929, muutettiin keltainen seinäväri punamultaan ja maalia valmistettiin niin paljon, että ylimääräinen myytiin kyläläisille. Hämäläisen isä oli ostanut sitä kotitaloon, jolloin nuorukaisen mieliin syöpyi sävy niin tarkoin, että hän on pystynyt määrittämään sen koodilukeman tarkkuudella. Ilman hänen ilmiömäistä muistitietoa pienoismallia ei olisi koskaan enää voitu tehdä tälle tasolle. Tunnen itsekin tyydytystä, että olen rohjennut työn aloittaa,
Olisiko hankalaa prosessia enää kukaan aloittanut? Tuskin minäkään ilman historian ja heraldiikan syvempää harrastusta. Pienoismallin valmistus oli näin kuvataidetta harrastavallekin haastava lukuisine ongelmineen. Pyhäköstä ei ole säilynyt enää piirustuksia ja kaikki oli tutkittava ja tulkittava harvoista valokuvista lähes mikroskooppisesti. Jo pelkkä työpiirustusten laadinta otti hyvän tovin, sillä osioiden mittasuhteet, symmetrinen struktuuri sekä erinäisten yksityiskohteiden hahmotus asemointikysymyksineen oli melkein loputonta piirtämistä ja geometrista laskentaa. Aivan ratkaisevaksi lähtökohdaksi muodostui melko kaukaa otettu ja heikkotasoinen valokuva, josta kuitenkin oli mahdollista määrittää kirkon katonlappeiden kulmaksi 80 astetta, mitä täsmennystä ilman olisi työ ollut täysin mahdotonta saada rakenteellisesti aidoksi. Sekin kuvannee problematiikka. Työhön ryhtyminen, kuten viittasin, vaati suurta antaumusta ja sinnikkyyttä. Melko intensiivinen paneutuminen kesti 4 vuotta. Vastaavassa ajassa olisi kirvesmies tehnyt useammankin talon, mutta ajatelkaamme historiaa, jossa työ edustaa kansallisia arvoja, niillä ei ole hintalappua. Arkkitehtonisena helmenä en kirkkoa pitäisi, mutta kansatieteellinen aarre se Suomessa on tuleviin vuosisatoihin. Siitä olen vakuuttunut. Muutaman kirkon omaperäisyyden kuitenkin toteaisin. Ikkunavälejä täydentää ympäri rakennuksen erikoinen ornamentti, jollaista en ole tavannut vastaavissa puukirkoissamme. Portaalissa on selvät jugendvaikutteet ja kellotapulin harjakoristeet harvinaiset. Aluksi luulin niitä risteiksi, kuten voisi olettaa, mutta ne osoittautuivat lopulta sauvoiksi. Kussakin 2 kultapalloa pääkupolin risti jäi osin arvoitukseksi, mutta olen tulkinnut sen apilaristiksi sädeefektein. Yleisesti ottaen olen muissakin tulkinnoissa ja mittausopillisissa määrityksissä yltänyt niin lähelle aitoutta kuin se kuvatulkintoina on ollut mahdollista. Kirkon alkuperäisestä rakentajasta ei ole varmaa tietoa, mutta se edustaa kuitenkin maakunnassa ajalle tyypillistä nikkariarkkitehtuuria. Kun Salama oli polttanut erillään olleen kellotornin, se rakennettiin 1900 kirkon yhteyteen aikansa uusrenessanssin ja jugendin tyyliasuin kirkkosaliin nähden kylkeen. Vuonna 1929 tehdyssä restauroinnissa varsinkin kellotapuli sai entisestä suuresti poikkeavan ilmeen. Pienoismallini kuvaa tätä viimeisintä ja lopullista vaihetta. Mainitsemani Tauno Hämäläinen on muistellut koskettavaa episodia, jonka haluan vielä lisätä. Kun vuosi 1938 vaihtui uuteen vuoteen, kapusivat suojeluskunnan soittajat pimeän kellotorniin, avasivat luukut ja kajauttivat ilmoille Lutherin virren. Jumala ompi linnamme, mutta samana vuonna niin kirkko kuin kylätkin loimusivat tulimerenä tuhkaksi, sic transit gloria mundi. Katsoessani pienoisjäljennöksen tapulia tulee alati mieleen tämä kouraiseva metafora. Keitä olemme, mistä tulemme ja minne matkalla, on paljolti uskontojen käyttämä sanonta. Erityisen lähelle kysymys tulee niitä kansoja, joilta on väkivalloin riistetty oikeus historiallisiin juuriinsa. Sanotaan, ettei kohtaloa ole synkinkään yö, sillä se valkenee aina jollain tavoin, pahinta on unohduksen yö, koska se ei avaudu enää milloinkaan. Himmetä ei muistot koskaan saa. Pienoismalli Kivennavan kirkosta liittyy, kuten viittasin, pitkään heraldiikan harrastukseeni ja on toinen työ taidehistoriallisesta trilogiastani. Jo lapsesta alkanut kiinnostukseni kuvalliseen ilmaisuun on sittemmin täsmentynyt vaakunataiteeseen. Minua yhäkin harmittaa, että esimerkiksi sukuvaakunaperinteemme on Ruotsista, Venäjältä, Saksasta ja Baltiasta tullutta, eikä oman äidinkielisen kulttuurimme antia. Tämä selittyy kansanriviemme historian rakenteista. Vielä tänäänkään ei mielestäni osata arvostaa kylliksi sielukasta minäkuvaa, joka sentään Kalevalankin luoneella kansakunnallamme on. Tekemieni sukuvaakunoiden lisäksi olen suunnitellut ja tehnyt kipsisen Kivennavan kylävaakunasarjan, joka on sijoittunut kotiseutuneuvos Uljas Kiurun ansiokkaalla esityöllä Kuopion läheisyydessä olevan kartanohotellin aulaan.
Tästä sarjasta on kuvaliite Lammin seurakunnalle antamassani lahjakirjassa, josta halukkaat voivat siihen tutustua. Kolmas työ ajatuksissani olevasta Kivennapa-trilogiastani on visio pienoismallisesta Kivennavan linnasta, jonka kuningas Kustaa Vaasa määräsi hävitettäväksi 1500-luvun lopulla rutturiselkkausten alkaessa. Erityisen kiehtovaa on myytti, että tähän linnaan liittyy Karjalan vaakunan synty. NS Riitamaalla sijainneen noin Hämeen linnan laajuisen kaksoisvalleen rakennetun varustuksen pohjasedimenteistä tiedetään löytyneen novgorodilaisen verkkopanssarin käsivarsi ja ruotsalainen miekka mahdollisesti jo 1200-luvulta. Väitetään Novgorodin kaivauksista löytyneissä tuohikirjaissa samoilta ajoilta olevan samansuuntaisia viittauksia. Miksi tiede ei ole muuten asiasta kiinnostunut, sillä ovathan Karjalan vaakunan miekat siirtyneet sittemmin myös valtiovaakunamme Göötan leijonan varukseen. Jo pikkupoikana tunsin jossain sydämen sopukassa lymyileen pienen arkkitehdin, mutta elämän kohtalot määräsivät melkein lapsena raakaan ja lohduttomaan metsäjätkien maailmaan. Tosin sittemmin avautui virkaura rajavartiolaitoksessa. Henkilöhistoriani osuu myös Lammiin, sillä olen sattumoisin syntynyt Kataloisten kylässä 19. heinäkuuta 1941 isäni ollessa evakuoituna muonamiehenä, eli renkinä, Vakarainen nimisessä maatalossa. Hänen lähdettyä taas sotaan yritti äitini hankkia elantoa luutia valmistaen. Olen kuullut, että muuan lapseton Mattilan pariskunta olisi halunnut adoptoida minut, koska olin vielä liian pieni Ruotsiin lähetettäväksi, mutta äiti ei suostunut. Ehkä nämä herralliset työnikin ovat jotain alitajuntaista heijastumaa lapsuuteen kadonneista unelmista. Eräänlainen ympyrä lienee lahjoitukseni myötä ehkä sulkeutumassa. Kivennavan Pyhän Pietarin kirkko 1808-1939. Martti Mikkolainen. Herald. Lait. Kivennavan kirkon pienoismallin tekijä. Malja elämälle. Tutkin ajan siltaa taas aattein yksinäin. Enää taivaanranta metsän yllä kirkas. Kai aatosteni kaaria tutkimahan jäi. Sillä kajon painuvaiseen on taiteilija virkas. En istuisi mä tässä pää käteen nojaten. Vain pohtien, nuo pilvet kuinka jatkaa. Mä etsin elonlähdettä, läikkeet miettehen, joilla sydämensä avaruuteen matkaa. Katson sielun siltaa, kun noussut on jo kuu. Ja himmy kajo maailman avaruuteen. Jos valo maahan vaipuu, kajastakoon nu. Joka etsii maasta tietä valoon uuteen. En istuisi mä iltaa vain sanaa sepittäin. En muovailisi siihen kultiansa. On aatokseni auliimpi eloon eteenpäin. Minne nähdä kerran kehtoisempi kansa? Istun ikkunassain ehkä syitä syvemmin. Kun huomaan nyt jo tummuneeksi yönkin. Miksi valvot? Mä ehkä uneksin. Miten aamun valkeaksi saisi työnkin? Jään istumaan, sä vaikka luota lähdetkin. Sillä tähdet elää nyt ne tuolta virkkain. Olet taiteen tiellä tuike kuin yön on tähdetkin. Olet pohjan tähden lailla suunta kirkkain. Istun yhä yötäin. Jotain siitä unelmoin. Miten saada runo kaunein päivään jälleen? Luova kaipaa lähteen ja sielun aamunkoin. Josta nostaa kerran malja elämälleen. En tutkinutkaan yksin, mua sisin johdattaa. Kerä kuutamon vain kultakujaa loisi. Käy katse taivaanrantaan, aamu kajon saa. Ja kuin Kivennavan kirkon kellot soisi. Runo on otos Martti Mikkolaisen. Vielä julkaisemat omasta 1058 runoa. Käsittävän epoksen käsikirjoituksesta. Lumikätisten opera.